talouden luukun pariin. Tänään me tehdään Emman kanssa semmonen video, että me katsotaan mun vanhoja lapsuuskuvia. Tää on jännä, miten paljon tätäkin on pyydetty, että niinku, et musta ei oikeesti oo kauheasti kuvia mun lapsuudesta missään somessa. Niin nyt tulee oikein reilusti. Ja tää on semmonen, mitä Emmakaan. Mä en oikeesti halunnut näyttää Emmalle mun lapsuuden kuvia. En tiedä miksi, ei oikein ollut fiilistä, kun tää on just tämmönen, että tää hihuloi sit seuraavat 3 viikkoa. Muistat sä tänne? Se on sit vähän semmoista. Katsotaan mitä tulee. Mä otin himasta vinon pinon kuva-albumeet, missä on jonkun verran joissa jotain mun kuvia, niin me katsotaan täältä parhaimpia nyt sitten. Joo, mikä tämä on? Mikä tämä on? Onkohan tää nyt ihan oikeesti minä? Etten tää vaan ois joku Markus tai joku... Hei. Mitä sulla on? Ei katsota pidemmälle enää, en mä halua, tää oli tässä. Siis mikä? Miks sulla on aina toi varmas väli tossa, se toi jäätävä? En mä tiedä. Siis molemmilla on. Me ollaan fuckingaan bros. Mä en kestä. Siis sä näytät aamusi just tolta, sulta vaan puuttuu tutti suusta. Hymyilet sä vai? Terve! No toi näyttää vähän siltä, että mä haluisin hymyillä, mutta mä en osaa. Mulla on Emmankaan semmonen juttu, että aina kun me painitaan, niin mä otan sen jalasta kiinni ja mä niinku yritän purra sen varpaita. Mutta mä en tavallaan ikinä purre niitä, kun mä en saa. Niin näyttää vähän siltä, että mä oon sitä ennenkin jo tehnyt. Vaikea näyttää siltä, että se olisi jossain rantatuolissa. Ja mä oon pienenä käynyt hiihtokisoissa. Mä dikkasin sit ja tolta mä näytin. Nyt mennään! Kun on hirvisti. Mä en oikein tiedä mitä mä teen tässä. Mä oon vähän... No sä oot varma itse. Niin. Tää näyttää vähän siltä, että mä oisin oikeesti niinku... Mä oisin keksinyt jonkun maailman fiksuimman idean. Tiekkä? Sitten mä ylpeilisin. Mä oon just kertomassa, että mä vedän niinku lätsää vähän tuonne taakse, että mä tuun taas sen taas. Nyt kuulkaas. Mulla on oikeesti ollut pienenä aika ihan vaaleet hiukset. Tuommoista ihan blondit ja valkoiset melkein. Siis mä oon ollut just tämmönen luontohihuulityyppi, että mä oon niinku kykkynyt ja kattonut sammalta ja sit... Siis... Tolta mä näytin. Oh. Meistä ei varmaan kumpikaan Makenkaan niinku tajunnut, että meitä kuvataan. Me ollaan vaan silleen, että äiti on sanonut, että Miku ja Make. Me ollaan vaan katsottu tälle niinku. Me näyttää just semmoset kuvalta. Töyttä! Oh. Siellä on ihan kunnon. Toi on joku synnyneen. Mä oon näyttä niinku, mä oon niinku seissyn näin. Sit mulla on toi limu, niin mä oon silleen. Mä en osaa selittää, mutta jos mä oon seissy niinku selkä suoraan, niin mä oisin niinku. Snorklauslasit. Mä näen, kun sä oot niinku petäreen teetossa. Toi nyt on tyyhtö, niin kun näkyy tänne asti. Mitä sulla on otassa? Mä äiti kertoi, että mulla oli aina pienen jotain haavoja otsassa. Aina kun musta on otettu kuvi, niin mulla on aina jotain haavoja. Mä en tiedä, voi olla, että tästä tulee tällä videolla ehkä pari muuta, tai ainakin yksi, missä näkyy, niin tota... En mä tiedä. Mä oon vähän riemun aina kaikkea. Näyttää, kun se olisi oikeesti ammuttu päähän. No varmaan onkin. Siis joo, tässäkin. Naama ihan niinku... Mä... Mitäköhän mulla on käynyt? Miksi sä huuletkin ihan tapaa? Oot sä laittanut huulet mulla? Mulla on varmaan rohtoaipuolet niinku nykyään aina. Täältä mä näytin, kun mä menin kouluun ekojen luokilla. Siis just semmonen... Tatti! Siis kun... Mä en keksi mitään, siis sä oot niin mitään sanomat. Kiitos. Tää on varmaan just nelosluokalta. Sulla on taas ihan rohtuneet huulet ja... Taas. Joku haava. Nää on näitä. Alright. Oot sä tossa? Mä oon just se. Vähän ujo pikkupoika. Perus kaksoset. Toi on se vaihe, kun Make lähti kasvaa musta ohi. Tai siis se on vähän se tossa vaiheessa musta aika pitkällä. Mä oon ollut aina eturivissä. Aina. Mä joudun vieläkin mennä aina valokuvissa eturiviin. Siinä on joku haava. Vähän toi silmä näyttää oudolta. Kiiluu tolleen. Ja ihan rohtuneet huulet. Siinä on kaikki samanlaisia. Ihan rohtuneet huulet ja haava. Hyi! Mä en oo ikinä näyttänyt näitä kuvia. Mä en oo ikinä edes laittanut. Mä näytän näitä mun mielestä niin perseeltä.
Sitten kun me otettiin, että nämä on siis rippikuvat ja tota... Arvaa mitä. No, niin näytänkin. No niin just. Ja mutta sä sanoit, noja vähän eteenpäin ja koita hymyillä. Sitten mä sanoin, että ei oikein, tosi vaikea. Sitten se heitti jonkun vitsiä, mikä mä olin sille tosi hyvä, hehehe. Mä olin sille... Niin, sä tos niinku oikeesti yritit. Mä en tiedä miksi, mutta tässä yläasteella mä näytän ihan samat kuin ala-asteella jossain kuin sitten niinku... Kaikki muut on niinku oikeesti kasvanut sun osissa. Tai sit sä oot vaan mun ryhtikin on tommonen niinku... Tiekkä taas. Ja eturivis. Siis puhalletaanko mä tässä synttärikaan? Sä oot niin vauris. Me ollaan vauris makenkaan. Mikä on? Rippijuhlat? Joo, kyllä. Rippijuhlat. Mm. No tää on siinä, mulla on skraga vähän viinus. Onko ero? Sä oot ollu niinku jo semmonen... Et nyt ehkä komea, mut semmonen söpö. Pieni poika. Näyttää, että mulla on vieläkin rohtuneet huulet. Kuinka monta vuotta niin kun mulla on noin rohtuneet huulet? Missä vaiheessa taisit alkaa niin rasvaamaan niitä? En ikinä. No et kyllä vielä. Oho, sieltä se tuli. Huulet ihan rohtunut taas. Siis... Ja ihan keltaiset hampaat. Ne on vieläkin. Joo, siis kyllä aika paljon muistoja tulee, kun itsekin katsoo noita. Ihan vantsuu silleen, mutta en mä noita kauheusoja halua katsoa. Ei mitään, kiva kun katsoit tätä luukuja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ja toivottavasti nähdään seuraavassa luukussa, moikka!